Älä unohda tilata kanavaa. Dementia ei ole vain sairaus, vaan yksi aikamme suurimmista haasteista. Tänä päivänä miljoonat ihmiset ympäri maailmaa elävät tämän diagnoosin kanssa, ja moni ei tiedä, että se ei ala yhtäkkiä. Todellisuudessa ensimmäiset merkit voivat ilmaantua vuosia ennen kuin selvemmät oireet näkyvät. Se on kuin hiljainen liekki, joka leviää hitaasti, lähes huomaamatta, kunnes sitä ei enää voi sivuuttaa. Juuri siksi varhaisten merkkien ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää, ei ainoastaan ikääntyneille, vaan kaikille, jotka haluavat suojella aivojensa terveyttä koko elämän ajan. Kuvittele, että voisit tunnistaa hienovaraisia merkkejä jo ennen kuin sairaus etenee. Kuvittele, että saisit mahdollisuuden toimia ajoissa, tehdä muutoksia, jotka voivat hidastaa prosessia ja säilyttää mielesi virkeänä ja itsenäisenä paljon pidempään. Juuri tähän tämä video tähtää. Avaamaan silmäsi merkeille, jotka usein sivuutetaan, mutta jotka voivat ratkaista tulevaisuutesi suunnan, ja tässä minä haluan sinun osallistuvan. Jotta tämä sisältö tavoittaisi mahdollisimman monta ihmistä, paina tykkäysnappia, jaa tämä video läheistesi kanssa ja tilaa kanava. Itse asiassa haluan ehdottaa pientä haastetta. Kirjoita kommentteihin numero 1, jos olet huomannut pieniä muistikatkoja itselläsi tai läheiselläsi, ja numero 2, jos et ole vielä huomannut mitään, mutta haluat oppia tunnistamaan merkit ajoissa. Tämä vuorovaikutus ei ainoastaan auta kanavaa kasvamaan, vaan luo myös tukiyhteisön, jossa opimme toinen toisiltamme. Tämän videon aikana tulet löytämään varhaisia merkkejä, joita et ehkä koskaan ole yhdistänyt dementiaan, tutustumaan todistettuihin ennaltaehkäisykeinoihin sekä kuulemaan uusimmista tieteellisistä edistysaskelista hoidon saralla. Ja pyydän sinua pysymään mukana loppuun asti, sillä aivan lopussa jaan erittäin tärkeän viestin jotain, mikä voi muuttaa täysin sen, miten ajattelet aivojesi terveyttä ja sitä, miten pidät huolta mielestäsi arjessa. Nyt kun olet ymmärtänyt, miksi varhainen tunnistaminen on niin tärkeää, siirrytään seuraavaan vaiheeseen ja paljastetaan ne hienovaraiset merkit, jotka voivat olla ensimmäinen vihje siitä, että kaikki ei ole kunnossa. Kun olemme ymmärtäneet, miksi varhainen tunnistaminen on niin ratkaisevaa, on aika katsoa tarkemmin ensimmäisiä vihjeitä, joita aivot voivat lähettää meille jo vuosia ennen kuin dementia muuttuu ilmeiseksi. Moni ohittaa nämä merkit, koska ne näyttävät niin pieniltä ja helposti selitettäviltä, mutta juuri niissä piilee varhainen varoitus, joka voi tarjota mahdollisuuden toimia ajoissa. Ensimmäinen merkki liittyy kehon asentoon ja kävelyyn. Ehkä olet huomannut, että joku läheisesi ottaa lyhyempiä askeleita, raahaa jalkojaan tai tuntuu epävarmalta liikkeissään. Tämä ei aina johdu iästä tai nivelvaivoista, se voi olla hermoston hienovarainen hälytys. Toinen vihje löytyy aistien kautta. Syvyyden hahmottaminen voi vaikeutua. Tuttuja hajuja ei enää tunnisteta. Tai kuulossa tapahtuu outoja muutoksia. Nämä pienet aistihäiriöt voivat olla yhteydessä aivojen varhaiseen rappeutumiseen. Kolmas merkki on lihasvoiman heikkeneminen. Erityisesti puristusvoiman heikentyminen voi kertoa siitä, että aivojen ja hermoston välinen yhteys ei enää toimi samalla tavalla kuin ennen. Jos kynän pitäminen, ovenkahvan kääntäminen tai purkin avaaminen tuntuu yhtäkkiä vaikealta, siihen kannattaa kiinnittää huomiota. Neljäs vihje liittyy uneen. Unettomuus, liiallinen päiväväsymys tai toistuvat painajaiset voivat olla enemmän kuin pelkkiä elämäntapaan liittyviä ongelmia. Uni on aivojen korjausmekanismi, ja kun se häiriintyy jatkuvasti, se voi olla merkki syvemmästä muutoksesta. Viides merkki on apatia ja eristäytyminen. Kun henkilö, joka aiemmin nautti harrastuksista ja sosiaalisista tapaamisista, menettää kiinnostuksensa, taustalla voi olla muutakin kuin masennus tai stressi. Tämä passiivisuus voi olla merkki varhaisesta kognitiivisesta muutoksesta. Kuudes ja viimeinen vihje liittyy kieleen. Sanojen unohtaminen, tavallisten ilmausten hakeminen tai lauseiden keskeytyminen voivat olla hienovaraisia, mutta hyvin paljastavia merkkejä. Jos keskusteluista tulee katkonaisia tai epäselviä, tämä voi olla ensimmäinen varoitus siitä, että aivot kamppailevat säilyttääkseen yhteyksiä. Kun nämä 6 merkkiä yhdistetään, ne muodostavat kuvan, jota ei voi enää sivuuttaa,
Ja nyt kun tiedämme, millaiset varhaiset ja lähes huomaamattomat merkit voivat kertoa dementian alkamisesta, on aika syventyä niihin klassisiin ja selvästi tunnistettaviin oireisiin, jotka jokaisen tulisi oppia tunnistamaan ajoissa. Kun hienovaraiset varoitusmerkit alkavat vähitellen kasaantua, seuraava vaihe tuo mukanaan klassisempia ja helposti tunnistettavia oireita. Nämä ovat niitä merkkejä, jotka useimmat yhdistävät välittömästi dementiaan, ja siksi ne ovat usein pelottavia sekä sairastuneelle että hänen läheisilleen. Yksi keskeisimmistä ja tunnetuimmista oireista on muistin heikkeneminen tavalla, joka häiritsee arkea. Kyse ei ole satunnaisesta unohtamisesta, vaan tärkeiden tapahtumien, tapaamisten tai jopa läheisten ihmisten nimien katoamisesta mielestä. Kun henkilö kysyy toistuvasti samoja asioita, unohtaen saadut vastaukset, kyse ei enää ole normaalista ikääntymisestä. Toinen vahva merkki on vaikeus seurata keskusteluja tai osallistua niihin. Lauseiden keskeytyminen, ajatusten katkeaminen ja kyvyttömyys seurata useampivaiheisia ohjeita tekevät yksinkertaisistakin tilanteista hämmentäviä. Tämä ei johdu pelkästään muistista, vaan myös kyvystä prosessoida ja järjestellä tietoa. Myös persoonallisuuden ja mielialan muutokset ovat hyvin tavallisia. Henkilö, joka on ollut lempeä ja rauhallinen, voi muuttua ärtyisäksi, epäluuloiseksi tai jopa aggressiiviseksi. Toisaalta jotkut vetäytyvät kokonaan, menettävät aloitekykynsä ja muuttuvat välinpitämättömiksi ympäristöstään. Arviointikyvyn heikkeneminen on toinen klassinen merkki. Kun ennen vastuullinen ihminen alkaa tehdä riskialttiita päätöksiä, kuten käyttää rahaa huolimattomasti, jättää laskut maksamatta tai luottaa helposti huijareihin, taustalla voi olla kognitiivinen rappeuma. Ajan ja paikan tajun hämärtyminen on oire, jota perhe huomaa usein varhaisessa vaiheessa. Henkilö saattaa eksyä tutussa naapurustossa, unohtaa mikä päivä on, tai kokea sekavuutta jopa omassa kodissaan. Tämä tuo mukanaan turvattomuuden tunnetta ja voi lisätä riippuvuutta läheisten avusta. Usein esiintyy myös tavaroiden asettamista oudoille paikoille. Esimerkiksi avaimet löytyvät jääkaapista tai kaukosäädin kylpyhuoneesta. Kun tällaisia tilanteita alkaa toistua ja henkilö itse ei löydä logiikkaa teolleen, kyse voi olla vakavasta muistihäiriöstä. Joillakin esiintyy jopa aistiharhoja. He näkevät tai kuulevat asioita, joita ei ole olemassa. Lisäksi taudin edetessä kontrolli rakon ja suolen toimintaan voi heikentyä, mikä tuo mukanaan lisää arjen vaikeuksia. Kun nämä klassiset oireet ilmestyvät, on jo selvää, että kyse ei ole tavallisesta ikääntymisestä. Tässä kohtaa monen perhe havahtuu hakemaan apua. Mutta mitä pitäisi tehdä, jos huomaat näitä merkkejä itsessäsi tai läheiselläsi? Juuri siihen pureudumme seuraavassa luvussa. Kun klassiset oireet alkavat näkyä, herää usein kysymys, mitä nyt pitäisi tehdä. Moni perhe epäröi, vähättelee merkkejä tai ajattelee niiden johtuvan pelkästä iästä. Mutta juuri tässä vaiheessa nopea toiminta voi muuttaa tulevaisuuden suunnan. Ensimmäinen ja tärkein askel on hakeutua lääkäriin. Ammattilainen voi suorittaa tutkimuksia, jotka erottavat dementian muista sairauksista, kuten masennuksesta, B12-vitamiinin puutoksesta tai kilpirauhasen ongelmista. Kaikki muistioireet eivät tarkoita dementiaa, ja juuri siksi diagnoosi on välttämätön. Kun syy tiedetään, voidaan valita oikea hoito. Varhainen diagnoosi tarjoaa myös etulyöntiaseman uusimpiin hoitomuotoihin. Uudet lääkkeet ja tutkimusprojektit keskittyvät erityisesti taudin alkuvaiheisiin, jolloin niillä on suurin teho. Jos odottaa liian pitkään, mahdollisuudet hyötyä näistä innovaatioista voivat pienentyä merkittävästi. Toinen tärkeä näkökulma on tulevaisuuden suunnittelu. Kun henkilö saa tietää diagnoosinsa riittävän ajoissa, hänellä on vielä mahdollisuus tehdä päätöksiä itse, liittyen esimerkiksi asumiseen, hoitoon tai taloudellisiin järjestelyihin. Tämä voi tuoda turvallisuuden tunnetta ja vähentää myöhemmin perheeseen kohdistuvaa painetta. Lisäksi varhainen tieto antaa mahdollisuuden elämäntapamuutoksiin, jotka voivat hidastaa etenemistä. Liikunta, ravitsemus, aivojen stimulointi ja unen parantaminen ovat tehokkaimpia silloin, kun ne otetaan käyttöön aikaisessa vaiheessa. Näin pienetkin teot voivat kääntyä suuriksi hyödyiksi pitkällä aikavälillä. On myös tärkeää olla avoin perheen ja ystävien kanssa. Vaikka diagnoosi voi tuntua pelottavalta, sen jakaminen läheisten kanssa mahdollistaa tuen saamisen
ja helpottaa sopeutumista. Yhdessä kuljettu matka on aina kevyempi kuin yksin taisteltu. Kun tiedämme, mitä tehdä merkkien ilmaantuessa, seuraava askel on katsoa pidemmälle. Miten voimme ehkäistä dementian kehittymistä tai ainakin hidastaa sen vaikutuksia? Seuraavassa luvussa syvennymme strategioihin, jotka tutkimusten mukaan todella toimivat ja voivat suojata aivojamme läpi elämän. Kun tiedämme, mitä tehdä merkkien ilmaantuessa, on aika siirtää katse ennaltaehkäisyyn. Vaikka täydellistä parannuskeinoa dementiaan ei ole, tutkimukset osoittavat selvästi, että tietyt elämäntavat voivat hidastaa taudin etenemistä ja jopa vähentää riskiä sairastua siihen. Tämä antaa meille mahdollisuuden vaikuttaa omaan tulevaisuuteemme. Ensimmäinen ja erittäin tärkeä pilari on kognitiivinen stimulaatio. Aivot toimivat kuten lihakset. Jos niitä käyttää, ne pysyvät vahvoina. Jos niitä laiminlyö, ne heikkenevät. Uuden oppiminen, kuten vieraan kielen alkeet, soittimen harjoittelu tai vaikkapa sudokujen ja ristisanatehtävien ratkaiseminen rakentaa niin sanottua kognitiivista reserviä. Tämä reservi tarkoittaa, että aivot pystyvät kompensoimaan paremmin sairauksien aiheuttamia vaurioita. Mitä aktiivisemmin haastamme itseämme, sitä paremmin aivomme kestävät aikaa. Toinen pilari liittyy liikuntaan. Fyysisen aktiivisuuden hyödyt aivoille ovat valtavat. Aerobiset harjoitukset, kuten kävely, pyöräily tai uinti, parantavat verenkiertoa ja lisäävät hapensaantia aivoihin. Tämä ei vain ruokki aivosoluja, vaan myös edistää uusien hermoyhteyksien muodostumista, ilmiötä, jota kutsutaan neuroplastisuudeksi. Lisäksi lihasvoimaharjoittelu, kuten painojen nosto tai kuminauhajumppa, tukee motoriikkaa ja tasapainoa, jotka usein heikkenevät dementian varhaisessa vaiheessa. Tutkimukset osoittavat, että jopa 30 minuutin reipas kävely 5 päivänä viikossa voi vähentää riskiä huomattavasti. Liikunta ei myöskään vaikuta vain aivoihin, se vähentää sydän- ja verisuonisairauksien, diabeteksen ja ylipainon riskiä, jotka kaikki ovat tunnettuja dementian riskitekijöitä. Yhtä tärkeää kuin fyysinen aktiivisuus on se, että valitsemme mielekkään tavan liikkua. Kun liikunnasta tulee nautinnollinen osa arkea, siitä ei tunnu pakolta, vaan se sulautuu luontevaksi elämäntavaksi. Olipa kyseessä tanssi, puutarhanhoito tai sauvakävely ystävien kanssa, jokainen liike on investointi aivojen hyvinvointiin. Kun olemme käsitelleet ensimmäiset 2 pilaria, mielen harjoittamisen ja kehon liikuttamisen, on aika siirtyä eteenpäin. Seuraavassa luvussa tutkimme muita ratkaisevia keinoja, jotka liittyvät ravitsemukseen, yleiseen terveydentilaan ja uneen, ja jotka yhdessä muodostavat kokonaisvaltaisen suojan aivoillemme. Kun olemme nähneet, kuinka kognitiivinen stimulaatio ja liikunta voivat vahvistaa aivojamme, on aika syventyä 3 muuhun ratkaisevaan ennaltaehkäisyn pilariin. Nämä liittyvät ruokavalioon, yleiseen terveydentilaan ja uneen tekijöihin, jotka jokapäiväisillä valinnoilla voivat joko suojella tai vahingoittaa aivoja. 3. pilari on ravitsemus. Tutkimukset osoittavat, että niin kutsutut Välimeren ruokavalio ja MIND-dieetti ovat erityisen tehokkaita suojaamaan aivoja. Ne sisältävät runsaasti hedelmiä, vihanneksia, täysjyväviljoja, palkokasveja, pähkinöitä, oliiviöljyä ja kalaa. Näissä ruoissa on antioksidantteja ja terveellisiä rasvoja, jotka vähentävät tulehdusta ja suojaavat hermosoluja vaurioilta. Vastaavasti prosessoidut ruuat, runsas sokeri ja transrasvat kiihdyttävät aivojen rappeutumista ja lisäävät dementian riskiä. Jokainen ateria on siis valinta joko terveyden ylläpitämisen tai sen kuluttamisen välillä. 4. pilari liittyy terveyden hallintaan. Monet sairaudet ovat suoraan yhteydessä dementian riskiin. Esimerkiksi hoitamaton diabetes, korkea verenpaine, liikalihavuus ja uniapnea kuormittavat aivoja ja lisäävät hermosolujen tuhoutumista. Hyvä uutinen on se, että näitä tekijöitä voidaan hallita. Säännölliset terveystarkastukset, lääkärin ohjeiden noudattaminen ja elämäntapamuutokset voivat pienentää riskiä merkittävästi. Kun keho voi hyvin, myös aivot saavat parhaat mahdolliset olosuhteet pysyä terveinä. 5. pilari on laadukas uni. Unen aikana aivot käyvät läpi syvän puhdistusprosessin. Hermosolujen väliset roskat, kuten amyloidiplakit, huuhtoutuvat pois. Jos syvää unta ei ole riittävästi, nämä myrkylliset proteiinit alkavat kertyä ja nopeuttavat dementian kehittymistä. Hyvän unihygienian luominen,
kuten säännöllinen nukkumaanmenoaika, rauhoittava iltarutiini ja elektronisten laitteiden välttäminen ennen nukkumaan menoa, on siis yksi tehokkaimmista tavoista suojella aivoja. Kun nämä 3 pilaria yhdistetään aiemmin käsiteltyihin, syntyy kokonaisvaltainen strategia, joka antaa aivoillemme parhaat mahdollisuudet selviytyä ajan haasteista. Mutta jotta kuva olisi täydellinen, meidän täytyy vielä tarkastella niitä tapoja ja tottumuksia, jotka voivat mitätöidä kaiken hyvän työn. Seuraavassa luvussa käsittelemme riskitekijöitä ja sitä, mitä kannattaa ehdottomasti välttää. Nyt kun olemme paljastaneet, kuinka yksi yksinkertainen päivittäinen tapa voi salakavalasti heikentää muistiasi yli 60-vuotiaana, on aika keskittyä ratkaisuihin. Muistin suojeleminen ei ole monimutkaista, mutta se vaatii tietoisuutta ja pieniä johdonmukaisia valintoja arjessa. Ensimmäinen askel on katsoa rehellisesti omaa elämäntapaa ja tunnistaa, missä kohtaa tämä haitallinen tapa on juurtunut rutiineihisi. Sen jälkeen voit tietoisesti korvata sen terveellisemmällä vaihtoehdolla. Esimerkiksi, jos olet tottunut aloittamaan päiväsi suurilla määrillä sokeria tai prosessoituja ruokia, kokeile vaihtaa se proteiinipitoiseen aamiaiseen, jossa on munia, kaurapuuroa tai jogurttia marjojen kanssa. Tämä ei ainoastaan tue muistin toimintaa, vaan auttaa myös pitämään energiatasosi tasaisina koko päivän ajan. Jos taas huomaat viettäväsi liikaa aikaa istuen, aloita pienillä tauoilla, jolloin nouset seisomaan, venyttelet tai käyt kävelyllä. Jo 10 minuutin päivittäinen liike voi stimuloida aivojen verenkiertoa ja parantaa keskittymistä. Toinen tärkeä tekijä on uni. Moni yli 60-vuotias ajattelee, että unen tarve vähenee iän myötä, mutta se ei pidä paikkaansa. Aivot tarvitsevat edelleen laadukasta unta prosessoidakseen tietoa ja vahvistaakseen muistijälkiä. Säännöllinen nukkumaanmenoaika, viileä ja pimeä huone sekä kofeiinin välttäminen iltaisin voivat olla ratkaisevia muutoksia. Myös henkinen aktiivisuus on elintärkeää. Aivot toimivat kuin lihas. Mitä enemmän niitä käytät, sitä vahvemmiksi ne tulevat. Ratkaise ristisanatehtäviä, opettele uusia taitoja, lue kirjoja tai keskustele ihmisten kanssa syvällisistä aiheista. Tällainen jatkuva oppiminen stimuloi hermoyhteyksiä ja ehkäisee muistin heikkenemistä. Älä myöskään aliarvioi sosiaalisten suhteiden merkitystä. Yksinäisyys ja eristäytyminen voivat kiihdyttää muistin rappeutumista, mutta lämmin keskustelu ystävän kanssa, yhteiset harrastukset tai vaikka vapaaehtoistyö voivat pitää mielen virkeänä ja iloisena. Lopuksi, muista seurata terveyttäsi kokonaisvaltaisesti. Verenpaine, verensokeri ja kolesterolitasot vaikuttavat suoraan aivojen hyvinvointiin. Säännölliset terveystarkastukset ja terveelliset elämäntavat muodostavat yhdessä voimakkaan suojan muistin rappeutumista vastaan. Jos haluat säilyttää muistisi kirkkaana ja mielesi terävänä, toimi jo tänään. Kerro kommenteissa, mikä näistä käytännön askeleista tuntuu sinulle tärkeimmältä aloittaa heti. Ja jos tämä video inspiroi sinua, muista antaa peukku, jakaa ystävillesi ja tilata kanava, jotta et menetä tulevia vinkkejä. Olet nyt kuullut, kuinka yksi yksinkertainen päivittäinen tapa voi olla hiljainen vihollinen muistillesi yli 60-vuotiaana. Olemme tutkineet sen vaikutuksia, ymmärtäneet miksi aivot kärsivät ja oppineet konkreettisia keinoja muistin suojelemiseksi. Mutta tärkein asia, jonka haluan sinun vievän mukanasi tästä videosta, on tämä. Muutoksen aloittaminen ei ole koskaan liian myöhäistä. Moni ajattelee, että kun ikä tulee vastaan, muisti heikkenee väistämättä. Mutta tutkimukset osoittavat, että aivot säilyttävät muovautuvuutensa koko elämän ajan. Tämä tarkoittaa, että pienetkin muutokset voivat käynnistää suuria positiivisia vaikutuksia. Kun vaihdat yhden haitallisen tavan terveelliseen, annat aivoillesi mahdollisuuden uusiutua, vahvistua ja toimia kirkkaasti vielä vuosia eteenpäin. Haluan, että näet itsesi tämän muutoksen keskellä. Kuvittele hetki, että heräät aamulla virkeänä, muista tarkasti mitä aioit tehdä ja tunnet itsesi läsnä olevaksi jokaisessa hetkessä. Kuvittele, että voit pitää mieleesi tallentuneita muistoja läheisistäsi, lomamatkoista, lapsuuden tarinoista ja elämän pienistä iloista ilman, että ne katoavat sumuun. Tämä on mahdollista, jos teet tietoisia valintoja jo tänään. Muista myös, että et ole yksin. Tuhannet ihmiset kamppailevat saman asian kanssa, ja juuri siksi tämän videon yhteisö on olemassa.
Kommenttiosio ei ole vain paikka sanoa kiitos, vaan se voi olla myös keskustelun alku. Jaa meille, mikä osa tästä videosta herätti sinussa eniten ajatuksia? Onko sinulla oma kokemus siitä, miten jokin muutos elämässäsi on parantanut muistiasi? Näillä jaoilla voi olla valtava merkitys jollekin toiselle, joka etsii toivoa. Ennen kuin lopetamme, haluan jättää sinulle tärkeän muistutuksen. Elämä ei mittaa itseään pelkästään vuosissa, vaan myös hetkissä, jotka muistamme. Jokainen askel, jonka otat kohti terveempää aivotoimintaa, on askel kohti kirkkaampaa ja täyteläisempää elämää. Jos tämä viesti kosketti sinua, tue kanavaa antamalla peukku, tilaamalla ja jakamalla video ystävillesi ja läheisillesi. Se ei ainoastaan auta sinua pysymään ajan tasalla uusista neuvoista, vaan se voi myös pelastaa jonkun toisen muistin. Pidä siis huolta itsestäsi, muista, että sinulla on voima vaikuttaa tulevaisuuteesi, ja ennen kaikkea älä anna pienten tapojen varastaa elämäsi arvokkaimpia muistoja,